Suunnistajan tärkein apuvälinehän on luonnollisestikin kartta. Kaikki perustuu karttaan. Kartta on ylhäältä päin kuvattu, pienennetty kuva maastosta, joka on laitettu johonkin tiettyyn mittakaavaan. No mitä se mittakaava tarkoittaa, sitä kysytään kohta Venlalta. Mutta entäs karttamerkit, Venla? Mitkä karttamerkit ovat huippusuunnistajalle niitä oleellisimpia? No ihan ensimmäisenä katson käyrät, eli korkeuskäyrät, jotka kertoo sen korkeuden ja maaston muodot ja ne ohjaa hyvin etenemään. Ja sitten sen jälkeen noita hidastavia karttamerkkejä, jotka kertoo siitä, että kuinka nopeasti missäkin voi juosta. Eli huippusuunnistaja hahmottaa korkeuserot sekä sen juoksunopeuden, kun tekee reitin valintaa seuraavalle rastille. No entäs Heidi, kuntosuunnistaja, onko sinulla jotain erilaisia kohteita kuin Venlalla, joita sinä ehkä havainnoit silloin, kun teet sitä suunnistussuoritusta? No yleensä sieltä lähtee hakemaan tuommoisia niinku polkuja ja teitä, jotka on aika helppo sieltä maastosta erottaa. Joskus siellä kyllä saattaa tulla virheitä sen suhteen, että mille polulle siltä sitten päätyy menemään. Sitten tietty vähän tuommoisia erikoisempia kohteita sieltä yrittää lukea, niin kuin jotain jyrkänteitä tai isoja kiviä tai tämän kaltaisia. Eli kuntosuunnistajalla suunnistus perustuu enemmän näihin johdatteleviin kulkuuriin ja sen tyyppisiin kohteisiin. Joo. Kartallahan meillä on useita eri värejä, kuten Venla mainitsi, ruskeat kohteet. Ne ovat korkeuskäyriä, maaston muotoja sekä erilaisia kenttiä, piha-alueita. Sitten meillä on siniset kohteet, jotka kuvaavat erilaisia vesialueita, ojia, soita, järviä, lampia ja niin edelleen. Ja vihreät kohteet, eli erilaista kasvillisuutta. Onko hidaskulkuista vai tiheää maastoa. Sitten meillä on keltainen väri, avoimet alueet ja vielä musta väri, eli ne Heidin mainitsemat kulkuurat, polut, tiet ja vastaavat sekä kalliot, kivet ja jyrkänteet. Mutta Venla, mitä tarkoittaa, kun puhutaan kartan mittakaavasta? Eli jos meillä on mittakaava 1/10 000, mitä se huippusuunnistajalle tarkoittaa? Sä osaisit varmaan paremmin selittää, mutta se 100 metriä on sentti kartalla. Se on se perusmittakaava, mutta aika paljon sitä sitten katsoo myös sen mukaan siinä lähtiessä. Pääsee mukaan mittakaavaa ikään kuin, että koska ensimmäinen kohde tulee, niin sitten sen mukaan adaptoituu siihen mittakaavaan. Aivan oikein, eli senttikartalla on 100 metriä maastossa, kun puhutaan siitä 10 tonnin kartasta. Toki metsän lisäksi suunnistetaan myös sprinttiä, jolloin mittakaava saattaa olla jotain ihan muuta. Mutta näillä karttamerkeillä pääsee hyvin vauhtiin. Nyt ollaan valmiita lähteä sit suunnistamaan, mutta ihan ensimmäisenä niin tärkeintä on tietysti määritellä se oma olinpaikka. Me ollaan radan lähdössä, joka on merkitty tällä violetilla kolmiolla, mutta Venla, kartanhan pitää olla oikeinpäin suunnattuna. Mitä se tarkoittaa? Miten kartta suunnataan? No ihan aluksi kompassi. Sen avulla on helppo kääntää kartta niin, että pohjoisviivat on kompassin pohjoiseen suunnassa. Mutta tässä meillä on aika kivasti tämä polku, joka voidaan vähän kääntää näin, että se menee tähän suuntaan. Sitten meillä on täällä tämä järvimaisema. Senkin avulla on aika kiva suunnata kartta. Ja sitten pienempiä kohteita voi katsoa tuolta vielä tarkemmin jyrkänteen, että saa varmasti sen oikeinpäin alkuun, mikä on tärkeää. Niin. Miksi Heidi on tärkeää, että kartta on suunnattuna oikeinpäin? No, että lähtee oikeaan suuntaan menee sitä rataa. Niin, ja että ne asiat myös tulee vastaan sieltä oikeassa järjestyksessä, koska väärinpäin sitä karttaa on hankala lukea. Hyvä, eli sitten me ollaan valmiita lähteen. Kartta on suunnattu oikein ja mars matkaan.